Se on kai 23. Ei 23. Se on 4 kertaa. Älä. 5 kertaa 7. Eikä ne oli 35. Taaskin mulla. 19. Mä annoisin 18. Okei, 16. Onko se 16? Okei, sitten. Onko 7 kertaa 4 16? Ei. Lähdepä luettelemaan 4 kertotaulua. 8, 12, 16 oli 3, ei kun 4 oli 13. Ja sitten meidän pitää tehdä 24. Joo, Vilkku vaan pyöritteli sitä käsissä.